Mä olen kyllästynyt niihin, voimi jotka ohjailee mun elämää, jotka vie mukanaan ja itseensä rakastuttaa. En tiedä onko se väärin, kun en suostunutkaan pystyyn kuolemaan, sillä niin olis käynyt, jos ois jäänyt eiliseenkin. Joku apiteli siinä, se oli niin kamalan vahva, eikä se halunnut päästä irti. Minkä kun liha ja verta, suurempi vuori ja merta, se siellä siksi kasvoi mun päässään. En odota yllätystä, en pidätä hengitystä, mä haluan jättää sen kaiken taakse. Nyt olisi ehkä aika pyytää oikeat soittajat lavalle. Näin minusta huolehditaan. Bassossa Jari Ilomäki. Sitten meillä on toinen kitara, Kimmo Nissinen. Ja rummuissa Joni Leino. Meillä on täällä muitakin väkeä. Meillä on Mika Auvinen tuolla. Jani Lehtonen. Pikkolainen. Mikä Tepsa tuolla huolehtii kaiken näköisistä